pariin. Ajattelin nyt hetken aikaa tässä nimettää. Alkaa taas nimetellä. Pitkästä aikaa ja... Joo, mä tänään striimasin 4 tuntia tuolla pelikanavalla. Ja joo, akku menee tyhjä. Ja joo. Muistin sitten väärin. Mä muistin, että olinko vetänyt pöntön vai en, mutta onneksi olin. Ja joo. Joo, mä olen nyt luonut uuden kanavankin. Nimeltään Jonttu lukee. Sinne tulee nyt kaikki. Kirja lukuvideo jatkossa. Mä pistän nyt sinne ensiksi nämä vanhat lukukirjat. Esimerkiksi Lordi ry ja Lordi ry ja kaikki Popedan aiheiset kirjat, kuten Ratina päättyy, Tohtori Mustajärvi ja Matkani varrelta. Aina nämä ja niin. Näin on. Päätin laittaa liven päälle tosiaan. Tänne kanavalle vähän sen nimetellään. Ettei vaan tarvi tuolla pelikanavalla nimetellä ja jonnet vaan käy. Ei oo mitään uutta. Moi moi. Joo. Striimasin pelikanavalla tosiaan 4 tuntia. Pelasin toi Vanguard kerralla läpi. Ja joo. Tällä kertaa striimi pysyi koko striimin päällä, ettei katkeenut ollenkaan. Ja joo. Huomenna eikä tiistaina ei tarvi mennä töihin. Huomenna. Nyt ei ole kyllä aamu. Maanantai tiistai ei tarvitse mennä töihin, koska syyslomaa, yes. Joo, on taas kiva pelistriimailla. Tänä striimasi 2 tuntia sitten. Tuolla uudella pelikanavallani. Nyt ei ole kylläkään aamu, nyt on päivä. Pate Mustajärvi lopetti keika. Ei kyllä lopettanut. Se peruttiin. Ei lopettanut. Mustajärvi? Kuka on Mustajärvi? Se on kyllä järvi, ei järvi. Ei se lopettanut, se peruttiin. Eikö se osaa katsoa video?
ensinnäkin lopettanut. Pate Mustajärvi tuli kipeäksi. Eli Pöpö iski Pateen. Että niin. Onneksi M16 ei ole ollut mun peliliveissä. Kuinka monta peliliveä mä oon nyt tehnyt? 1, 2, 3, 4, 5, 7. 7 peliliveä. Eikä M16 ollut kertaakaan. Sulla ei ollut kapeli aikuu pelilive. On chatti päällä, mutta en lue chattia. Että niin. Sano minun jämspiskriimainen tahansa. Jos enkä lue, niin miten tiedä, en ole aluu. Koska ei ole tullut kommenttia. Mä välityn vilkailen. Mutta jostain kumman syystä chattia. Ja en tiedä, minun tulee taas seuraava kerran tuonne meidän yhteiselle kanavalle. Minun tulee seuraava kerran videoita, niin en tiedä vielä. Ai että on kyllä tuntunut mukavalta se, että en ole tehnyt enää mitään TikTok-juttuja. Se on tuntunut mukavalta. Minä tykkään enemmän YouTubesta kuin TikTokista. Sulla on ikä TikTok. Hä? Nyt en ymmärtänyt. Nyt en ymmärtänyt tuota kommenttia. Joo. Päätin tehdä tänään jostain kumman syystä 4 tunnin pelilive. Ainoa mitä mä en ole vielä tehnyt on laulujuttu. Saa Laur takas TikTok. En mä halua takaisin TikTokiin. Koita jo ymmärtää. En mä halua sinne takaisin.
minun munamarkkinoille. Heti kun ne on. Sitten kun ne on taas. Sulla oli muita fanuu esimerkiksi. Joo. Ei enempi ihmettele, missä mä oon. Koska mä oon enempi jatkuvasti yhteydessä. Että joo. Minkä maalainen olet ja suomalainen? Ei, kun ihan kokonaan suomalainen. Älä sitten usko. Ei ole sun asias. Sut laitetaan bännilistalle, kun arvostelee toisten juttuja. Heippa! Oh yeah, ensi viikolla sitten. No hyvää huomenta vaan.
ensi viikolla lauantaina 19. päivänä ennen Raumalle. Rauma trummi. Rauma prommi. Minulta aina vaikka mun viesti. Olen yrittänyt saada äidin yhteyttä, mutta... Olisikaan ylös mennä kauppaan. Ajatelkaa sitä, että edetään niin kuin, vähän niin kuin 2 viikkoa vielä tätä kuukautta. Sitten mä pääsenkin meille jo äidille. Koska mä menen vasta 14. päivä marraskuuta äitille. Jansky ja Jontku yhteislive-kanava. Ei oo mitään yhteislive-kanavaa. Ja paitsi, että kaikki mun kirjalukuvideot siirtyy mun uudelle kanavalle, jonka nimi on Jontku lukee. Yhteislive-kanava ei oo. Toi on video sekä yhdessä nimet jutut. Nonne painovastaukset on Jonttu ja Jansku kanavalle. Tällä kertaa onnistu toi Jonttu lukee kanavaa. Sinne tulee kaikki Lordi Arryn jaksot. Ja kaikki poistuu. No, Lordi Arryn videot poistuu tältä kanavalta. Ja kaikki siirtyy tonne lukukanavalle. Joo. Pitäis jatkaa taas vähän julkaisua. Ja laittele soittolistoon videoita. Ajattelin ensiksi julkaista noin Lordi Arry ja sitten seuraavaksi jotain Popedan aiheista juttuja ja jotain muuta vastaavaa. Voisin ehkä pitää laulutuokion tämän liven jälkeen. Jonttu, miksi bännäsin mun TikTokista ja miksi otan kysyn, kun mulla ei ole enää edes TikTokia?
En ole enää sinne tehnyt kuukauden mitään TikTokia. En edes enää TikTok-liveitäkään enää, kun mä olen poistanut koko TikTok-käyttäjän. Ainoastaan ne vaan YouTubeen tästä lähtien. Näin no, olen jo kuukauden tehnyt jo pelkästään YouTubeen. Ja aivan mitä mä saan taas pelistriimata. Yes! Ja nyt mä olen tehnyt 7 pelilive mun uudelle pelikanavalleen. Ja Sims-videoita ei tuu, eikä liveitä. Miksi on teet vain YouTubeen? Siksi, koska mä voin. Siksi, koska mä voin. Se on mun päätös, niin mä, ja päätös pitää. Miksi et tee enää Simpsi-nimeä? En ole ikinä edes tehnytkään Simpsiä. Ja se on tietääkseni 2S. Siinä ei ole mitään P-kirjana. Se on Simpsi. S-I-M-S-S-I. Tai jotain, en minä tiedä, mutta joo. Ei se kyllä tuollainen kirjana. Mutta koitan jaksaa uskota. Minä en tykkää Sims-pelistä, niin en tee mitään Sims-aiheisiin videoita tai livejä. Kuinka monta tämäkin kertoo, mitä sulle sanoa, että ymmärrät? Mä olen sulle toistuttanut jo monta kertaa, että miksi mä en pelaa Sims-pelejä tai peliä. Jopa TikTokissakin olen sulle toistuttanut Jartsaa 15, no ei ole. M16, mä sulle vielä viimeisen kerran sanon. M15, huomasin, että siinä on M15. Että, Sain sitten ilmatekstoihin Paprika Pannun lempipeli. Mut joo. Mistä minä sen tiedän, kuka on Jartsa? Tuskin se on naapurikaan. Oh yeah, ens viikon lauantaina katso mun lempibändiä. Koska tulee Fortnite-video? En tiedä. On jonkun tuttu kaveri. En usko. En pysty uskomaan. Niin kuin mä sanoin, että ensi viikon lauantai, onko se vitun kuuro? Mä sanoin, että ensi viikon lauantai. Jansku. Mitä Janskusta? Ei Jansku ole Jartsa käyttäjä. Se oli nyt vaan.
Onko Joonissa Jansku? No ei ole tuossa. Koska se ei ole se. Koska jos Jansku olisi täällä, niin sillä olisi se oma nimi. Siinä pitäisi lukea Janskun oma nimi, jos se olisi täällä chatissa. En malta odottaa, että pääsen taas kuvailemaan uutta keikkavideoitaan. Onneksi ensi viikon lauantaina pääsen. Mulla on niinku 3 lippua täällä vielä. Ja ne liput ovat ainesi kuin ne superpikkujoulut Kivikylä Areenalla 8. päivä marraskuuta. Robin Pakkalainen, Tomino Rauma. 2. päivä marraskuuta. Vaasa palaa ja Marjolaa, Brummi. Siinä on ne liput. Ja ensi viikolla on aina Brummin kautta Vaasa. Ehkä Vaasa palaa ja Marjolaa. Aina Marjolan keikalle mä haluan mennä. Mitä sun painas? Mitä sun on painassa? No Iron Maiden tietysti. Hyväksyykö YouTube sun live-jutun? Eikö sun huomannu? Kenen on musta sofaan? No mun tietysti. Tietysti. Ja se on kyllä sininen. Eikö Jarts on huomannut? Mä olen nyt tehnyt 7 pelilivejä jo. Että, joo. 7 päivä sitten mä olen tehnyt mun ensimmäisen peliliven. Musta se on. Ei kun se on jo sininen. Tai joo. Kyllä se on ihan sininen vaan. Ei oo musta. Musta pelitooli on. Jondru, kuinka pitkä sun TikTok-lifei tauko on? Eikö se Jartsa ymmärrä? Mä en tee enää TikTokia. Mulla ei oo enää TikTok-käyttäjäkään. Tai on mulle, mutta mä en tee sinne mitään. Se ei ole mitään tauko aina. Mä olen lopettanut sen kokonaan, sen TikTokki. Se ei ole mikään tauko. Minä teen vaan YouTubeen. En mä enää aio palata TikTokiin. En tee mitä on ylimansiakaan. Miksei poista ja käyntistä sit, jos ei tauka? Jatsa! Haluatko tännekin pitu bännit? Olenko mä sanonut sulle jo 2 kertaa tässä liveen aikana, että mä olen poistanut sen TikTok-käyttäjän jo? Mä olen sanonut sulle jo, että
Mulla ei oo sitä käyttäjä enää. Mitä et ymmärrä? Että mulla menee hermot ton Jarsson kanssa, kun ei mitään ymmärrä. Jos mä olin jo sanonut muutama kerran, niin miksi pitää jankuttaa? Olen poistanut sen jo aikoja päivä sitten se käyttäjä. Kuita jo ymmärtää. Älä anna bänni, please. Annapa sua se, et ymmärrä asioita. Ei näin, että olisi poistettu. Mä en enää jaksa puhua TikTokista enää. Ignoran tästä lähtien kaikki TikTok-aiheiset kommentit. Ai niin, pitäis ensi viikon tehdä noin joululaulukokoelma 2025. Vois kohta lopetella livetään ja alkaa tehdä jotain muuta. Muuta kivaa. Ihana, ettei tarvi mennä 2 päivän töihin, koska on syyslomaa 2 päivää. Jes. Hyvinvointivaltiota Helsingissä luoda. Julkisivu duunarit ne tallennasta tuoda uraukka. Hei, mistä halvimmalla saadaan, sillä niin me tehdään Helsingistä Shangri-Laa. Häpitetään lepakot ja muutkin parasiitit. Eduskuntatalon eessä roihun makasiinit, halleluja. Ei huta nolla toleranssi, juhlivartiointiliikkeet ynnää FPS. Yhteiskunnan yllä liehuu taantumuksen viin. Turvakameroilla luodaan pelon ilmapiiri, hurra uhka. Ei holhoava esivalta, putka tarralliimajat ja talonvalta. Ei nyt on syysloma, onpas. Miksi kaikki tuntee jo Anna maataloustukiaisen, niin kuin kolme... Minun ainakin on.
Menetkö Loitila veistä? En tiedä, koska Rock veistä on samana viikonloppuna. Ja mä oon mennyt ostaa Rock veistä nyt. Mä oon jollain, että mä menen ehkä yhdeksi päivässä Loitila veistä vaalinen, mutta se näkee sitten. Ja jos menee, niin se on sitten lauantai-päivä. Se näkee sitten ensi vuonna. Ei Loitila veistä ole sunnuntaina. Osa sä vittu kuunnella? Mä sanoin, että ne on ensi kesänä. Onks sä vitun kuuro? Vai vitun tyhmä? Mä kohtan pistän tuon mykistyspellolle toi ihme tyyppi. Kun ei ymmärrä näitä asioita, mitä sanon. Mä sanoin, että se näkee sitten ensi vuonna. En puhunut mistään sunnuntaina. Tai sunnuntaisesta ollenkaan. Sanoja, koska Rock Westin julkaisi ensimmäiset artistit. Syksyn aikana pitäisi julkaista. Ja mä toivon yhtä hyvä artisti Rock Westille ja se olisi Slipknot. Se on kyllä hyvä bändi se. Slipknot. Iron Maiden on se ollut kova, mutta ei taita päästä, koska se meni just Olympiastadionille. Sapan on ilmis kova sinne Rock Westin.
Laitila festivaali juhlitaan Laitila keskustassa perjantai ja lauantai 13.–14.6.2025. Maitan, se oli 7. päivä toukokuuta, kun ne julkaistoi aikataulu julkaistu ja huhtikuussa taas julkaista ne artistit. Sanan, ketä ensi vuonna on. Vai ilmeisesti maalilla. Joo, voisi tehdä tämän jälkeen toi laulujuttu tonne laulukanavalle. Et, joo. Laitimman mestoaikataulu ei ole julkaistu vielä. Kyllä mä sen tiedän, koska mä kävin just itse katsomassa. Ja mähän sanoin, että saan nähdä milloin ne taisi julkaista. Estetämpä toi yks kivusaaja. Noin. Sinne lähti. Kyllä oli vähän pettynyt tuohon Mustajärveen, että huhhuh. En enää yritä mennä Pate Mustajärven keikalle. En yritä mennä enää. Onneksi on muita bändejä sitten, mitä voisi mennä katsoa Paten tilalle. Olis varmaan ollut hyvä keikka, jos olis niinku ollut, mutta mut ei voi mitään, jos on artistilla pepe ääni kulje, niin ei voi mitään keikkaa pitää. Ja jos lääkärikin on mainittu, no, käskenyt, että ei mennä keikkaa pitämään, niin, joo. Ei tarkoita. Mikä on paulanta? Se on kylläkin apulanta, eikä paulanta. Ei se kyllä tarkoita sitä, vaan yhtä jotain vanhaa juttua, mitä trollit on joskus kommentoineet aikaa sitten. En enää mitään mainita edes siitä asiasta. Mutta ei ole apulannan laulajasta. Kyse, että
Tuo on utrollinen oman keksimän nimi. Mut joo. Mä odotan eniten innolla Rockfestin artistikattausta enemmän kuin Lightning-festivaalin. Niin. Koska mä oon menossa Rockfesteille ensi vuonna. Ainakin tarkoitus on mennä Rockfesteille. niin. Vois kohta lopettaa. Vai että tänä tuli 4 tunnin live piretty pelikanavalla, jossa pelattiin Vanguard kerralla läpi. Onneksi tällä kertaa striimi pysyis päällä, että se nyt äkki katkennut niinku eilen. Jostain kumman syystä. Ja siinä tämänpäiväisessä striimissä oli mikki mutella. Eli en puhunut ollenkaan. Mä vaan pelasin. Pelaatin ja niin poispäin. Joo. Onnes täällä ei niin hirveesti noita trolleja oo niinku TikTokissa. Sen takia mä vähän niinku päätinkin lopettaa. Ja poistua. TikTokista kokonaan. Tai no, olemassa siellä, mutta anonyyminä. Anonyyminä olen siellä tosiaan. Joo, mä taitan nyt ehkä lopetella tämän live tähän ja katon, jos myöhemminkin tulee uusi live, mutta en ole varma, tuleeko. Mutta sen näkee sitten. Katsotaan viimeistään jo. En mä tiedä. Live saattaa tulla vielä tänään uudestaan, mutta katsotaan. Mä pidän nyt hetken aika pausseja chillaa.
Inlenia, niin poispäin. Heippa!